Hei, olen Niilo Kärki, everstiluutnantti EVP, puoluesihteeri ehdokas. Olen naimisissa, 7 lasta, 4 lastenlasta. Olen palvellut puolustusvoimissa yli 30 vuotta. Viimeisin tehtäväni oli asevelvollisuussektorin johtaja Pääesikunnassa. Vastasin asevelvollisuusasioista Suomessa. Kutsunnat, palvelukseen määrääminen ja niin edelleen. Rauhanturvapalveluksessa olen ollut yli 5 vuotta. Lähi-idässä, Balkanilla ja Afganistanissa. Olen kaupunginvaltuutettu, valtuustoryhmän sihteeri, paikallisyhdistyksen hallituksen jäsen, piirissä edustaja, piirin hallituksen varajäsen. Puoluesihteerin tärkein tehtävä. Puoluesihteerin tärkein tehtävä on puoluejohdon ohjauksessa. Johtaa puoluetoimistoa ja sen kenttätoimintaa. Puoluesihteerin on luotava edellytykset luottamuksellisille suhteille puoluejohdon, eduskuntaryhmän, puoluetoimiston sekä paikallis- ja piiritason kesken. Olen aiemmissa töissäni ollut juuri koulutuksen, suunnittelun ja organisoinnin töissä. Valtakunnallisella ja kansainvälisellä tasolla olen ollut vuosia esimies- ja johtajatehtävissä. Katson, että minulla on erityisen hyvät edellytykset toteuttaa puoluesihteerin tehtävää menestyksellisesti. Tule sinäkin Joensuuhun vaikuttamaan. Tavataan siellä.